hirvee. Ihan on pappuna räskillä on täällä nyt tämmösiä mamaa nuuteleita testissä. Palo Fuchsflavor. Elikkäs itämainen akuankanmakuinen nuuteli. Tässä minä sitä valmistin ja tuossa se on höyryävän kuumaa. Niin. Ja tuoksu on ihan hyvä. Otetaanpa sitä ja antaa vähän blowjobia, ettei ien pala. Tässä on vähän hotkuakin. Tämmönen tässä kyllä hirveästi akuankkaa maista. Enkä edes Hannu Hanhea. En tiedä, olisiko vähän niin kikkihiiren makua tuossa. Tämä on tämä kyllä oikein niin maukasta. Kyllä tälle voisi antaa 3,5/5. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni appelsiinin limonaadus. Tekipä se hypyä. Noin, olkaahan kunnolla. Se on morjes.